36-1, eli tällä hetkellä Fisikelalla on meneillään se kirjoitus. Siellä taitaa tulla päivän täyteen myöskin Mark Webberin moottorille. Savua tulee sen verran, että kyllä. Se on siinä. Näin päättyy Williamsin kilpailu heti varikkopysähdyksen jälkeen, eli se tuttu ylikuumenemme silmiin. Se on se kaikkein pahin, joo. Se kuumenee niin paljon siinä ja sitten heti täysillä ajamaan, niin se hajoaa saman tien. Malesian.